Meillä on kaikilla samat mahikset. Ja kun mä sanon sulle, että sä oot tavannut katujen pahikset, niin voin mä vaan siin todeta juuri näin. Että kun mä kuulun Bilderbergiin, niin se menee justiin näin. Ja tällaista oli mekäjällä mä vaan niin, kun mä saavutin tietty New Yorkiin. Ja sitten siellä mä tapasin vaan joku levyyhtiö rahaa pohata niin. Ja sanon mekälle, että sun niin paljon stylii. Aina on mä niin tekemässä videaa, vaikka ei oo mulla suunnilleen yhtään ideaa. Oli mies vaan tää, kantaa massa bileissään. Paukku rautaa mutkaa messissään. Muistuttivat miehet vastaan tulleet narkomaani tai paviaani. Eivät juoneet eviaani. Parasta laatua tuotu Ranskasta. Tät pulloa voi käyttää vaikka 50 kertaa. Uudestaan sit juu, kato tota muotoiluu. Niin kuin luonto sitä kelas. Loput markkinointimieskin delas. Oli niin kuiva iho, että laitoin mä tänään kookosöljy feissiin. Sillä väli jossain Amerikassa joku niga poltti free bassiin. Ostin tossa eilen vähän vitamiineja, sinkkiä ja B12 vahvaa. Tartu tähän 9-millisen kahvaa. Tupakka se tappaa. Ja kaduil voi olla kakkaa. Ja joka päivä meikään vituttaa, vaikka olis parempiikin tapoi suruliputtaa. Puoli tangos nää liput on tänään, kun mä tulin heittää teille tätä pientä sävelmää. Ja vähän kehittää sitä räppiä täs näin, niinku jotkut nigat etelävaltioista päin. Satuimme tälle Stacelle jälkeen jäämäin. Ulos menimme vaan. Ja siellä ei päässy panemankaan. Se oli ihan arkea meikälle näin. Olla aina yksin näin, mä. Joten eiköhän vaan tästä niin. Lähetä ulkoilemaan taas. Onhan siellä hyvä keli ja aurinko paistaa. Lähin sitten tästä videoita kuvaileen. Vähän ulkoileen. Sana valintoi kelaileen. Pönttö. Tulee täällä niin. Suunnataan metsiin. Vaikka olis mulla paskat housussa, mä oon aina mun uralla nousussa. Enkä mä käy missä hemmetin koulussa, kun mä asun täällä Oulussa. Oli tämä mies niin kova lauleskele taas. Ja stagellaan niin viihdyttävi oli leidei vaan. Ja sieltä serenadei vaan soitteli taas näin. Ja joku heitti pikkuhousut tän jäbän päähän värin päin. Näin. Ja tällaista oli mekäjällä mä vaan niin. Kun mä saavut tietty New Yorkiin. Ja sitten siellä mä tapasin vaan. Joku levyyhtiö raha pohata niin. Ja sanon mekälle, että sun niin paljon stylii. Mitä mä voin sanoa sulle tästä näin? Elämästä on se, et se ei johda yhtään mihinkään. Kellukkee virit. Kiinni ribaleeseen. Meillä on kaikilla samat mahikset. Ja kun mä sanon sulle, että sä oot tavannut katujen pahikset. Niin voin mä vaan siin todeta juuri näin. Että kun mä kuulun Bilderbergiin, niin se menee justiin näin. Ollaan kaikki näin. Oman onnen seppiä.